Yle kertoi maanantaina eläinkokeilta välttyneistä turkulaisista marsuista. Marsut päätyivät Turun eläinsuojeluyhdistykselle, kun koe-eläinkeskukseen toimitettiin viime kesänä vahingossa 30 marsua. Paikka piti tulla hamstereita. Hyvä uutinen tässä on se, että 30 hamsteria välttyi nyt turhalta kärsimykseltä, eli johtumiselta Turkuun. Mutta nyt tilanne on se, että näitä valkoisia koe-eläinmarsuja ei huolita lemmikeiksi. Turun eläinsuojeluyhdistyksestä kerrotaankin, että marsuille etsitään nyt koteja kissojen koirien kanssa. Apua saattaa kuitenkin olla tulossa, nimittäin perussuomalaisten Turun piiriosasta ilmoitti, että mikäli marsut tosiaan ovat valkoisia, eikä niillä ole viharikostuomioita, ne ovat tervetulleita heidän eurovaaliehdokkaiksi.